Mika? Guys, assume this. Tuo, se le Death Hall tempo. Ei, mulle muuta! Mulle muuta! Ei Aatu, meillä on kriittinen tilanne midis. Mitä Jasu tekee? Mitä vittua? Pärjääkö se tarvitsi yksi? Pärjään. Ja karkuun, ei pääse. Mikä mun pitäis? Kato. Oi, oi! Joo. Sulta kuvaa, niin se on paskaa. Ei jumala! Oi oi. Vittu, meillä on kaikilla kuormia. Penta. Oh my god. Pahtuu. Mene. No niin. Exhaustin läpi ja taas. Kite. Oh. Sen niin siellä olis muutama. Mitä? Okei, hyttinen. Oliks toi ihan niinku kalkiloinen? We go in. Mennään. Ota kuotra. Okei. Pysäytän se. Oho. No niin, nyt pusketaan. Okei, siinä on tuu iso. Okei. Anna vain. Ja onhan se klipattu.